Otetaan koe kuljettaja seuraavan sakokai. Paino on ollut 1,5 metriä 1,1 kiloa. Taustalla on yksi vapaa-ottelu ja mies on Matias Tontti. Ja Tontin vastustaja tulee Ruovinen Koverolta, ikää löytyy 26 vuotta ammattiltaan. Hän on vartija aukokuljettaja, paino on ponnituksessa 69,8 kiloa. Kamppaileitausta löytyy vuosien takaa. Ja seuraa on Mäntän Sutemi ja mies on Toni Mikkilä. Kaikki valmistaa Toni Mikkilä punainen, Matias Tontti sininen, valmistautuvat Pyry Pajunen ja Aleksi Nurminen. Hyvä Toni! Ai ai ai. Mitä tuossa tapahtui? Mä Toni! Thank you.
hetkellä punainen, Matias Tontti sininen. Kuvaat sitä. Siis se kuvaa nyt jo. Ja sitten palkitaan ottelusta